Ensimmäinen luku, toinen osa. 7 veljestä. Tämä on LibriVox-äänite. Kaikki LibriVox-äänitteet ovat julkista omaisuutta. Lisätietoja saadaksesi tai ilmoittautuaksesi vapaaehtoiseksi mene osoitteeseen LibriVox.org. Lukijana Maikki Rohde. 7 veljestä. Alexis Kivi. Ensimmäinen luku. Toinen osa. Muistelen näitä seikkoja istuessaan kotona avarassa tuvassa eräänä iltana syksykesällä haastelivat veljekset keskenänsä seuraavalla tavalla. Aapo, sanonpa, tämä hurja elämä ei käy päisin, vaan on se loppu viimein hävitys ja turmio. Veljet, toiset tavat ja toimet, jos toivomme onnea ja rauhaa. Juhani, haasteletpa oikein, sitä ei taida kieltää. Simeoni, Jumala paratkoon, hillitön, villitty on elämämme ollut aina tähän päivään asti. Timo, onpa tässä elämässä elämää ja maailmassa maailmaa. Kyllä kelpaa, jos käskeekin, oho. Juhani, liian hurjasti tai oikeammin sanottu liian huolimattomasti olemme eläneet. Sitä ei taida kieltää. Muistakaamme toki nuoruus ja hulluus, vanhuus ja viisaus. Aapo, mutta jo on aika viisastua. Aika on panna kaikki halut ja himot järjen ikeen alle ja etunenässä tehdä se, joka tuo hyötyä, vaan ei sitä, joka makeammalle maistuu. Nyt viipymättä rakentamaan taloamme kunniallisen kuntoon taas. Juhani, oikein haasteltu. Ensiksi käykäämme lannan kimppuun niin kuin sontiaiset ja paukahtelkoon havutukki Jukolan nurkissa aamusta iltaan. Karja, uhkea karja antakoon moskaa puolestansa korotteeksi myös, ja nouskoon tarhamme kasat korkeat kuin kuninkaan linnan kultaiset muurit. Niin teemme, ensi maanantaina aloitamme ja juuresta jaksain. Aapo, miksi ei jo huomenna? Juhani, vasta ensi maanantaina. Eihän ole vahinko harkita asiaa vielä kypsemmäksi. Niin olkoon sanottu, ensi maanantaina. Aapo, mutta 1 pykälä on meille kohta suoritettavana. Tämä on laita. Jos talonpitoomme toivomme järjestystä ja pysyväisyyttä, niin 1 olkoon esimies ja isäntä. Me tiedämme, että tämä oikeus ja velvollisuus on Juhanin sekä hänen esikoisuutensa että äitimme määräyksen kautta. Juhani, niin, se oikeus, valta ja voima on minun. Aapo, mutta katso, että sitä sopuisesti käyttelet ja yhteiseksi hyödyksi. Juhani, parastani tahdon koettaa, mutta kun vaan tottelisitte ilman könistämistä ja ruoskaa, mutta parastani tahdon koettaa. Aapo, ruoskaa. Juhani, jos niin tarvitaan, näetkös? Tuomas, puhu koirillesi ruoskasta. Timo, et pehmitä kruununmaatani sinä, et koskaan. Sen tehköön lain ja oikeuden hurja, jos selkäni syystä syhyy. Juhani, miksi iskette kiinni löysään sanaan? Onhan teillä tässä onnemme sijaa, jos vaan sovinto vallitsee ja sarvet pannaan syrjään. Eero, tarkasti kuitenkin määrättäköön keskinäiset suhteemme. Aapo, ja kuulkaamme jokaisen mieli. Juhani, mitä sanot Lauri, harvasanainen aina? Lauri, sanoisinpa jotain. Muuttakaamme metsään ja heittäkäämme hiiteen tämä maailman pauhu. Juhani, hää? Aapo, mies hourii taas. Juhani, muuttaisimme metsään. Mitä hulluuksia? Aapo, ole huolimatta. Katso, näin olen tuumaillut. Sinulla, Juhani, on ensiksi valta astua isännyyteen, jos niin tahdot. Juhani, minä kun tahdon. Aapo, me toiset, niin kauan kuin viivymme kotomme rakkaissa nurkissa ja olemme naimattomia miehiä, teemme talon työtä, syömme talon ruokaa ja saamme talosta vaatteet. Kuun 1. maanantai, paitsi kylvö- ja leikkuuaikana, olkoon aina oma päivämme, mutta tulkoon meille silloinkin talosta ruokaa. Vuosittain antakoon talo meille kullakin 0,5 tynnyrin kauroja kylvöön, ja vuosittain olkoon meillä valta raketa yhteishuhta,
jonka suuruus on vähintäkin 3 tynnyrin ala. Näin ovat tuumani kotomme ja naimattomuuden kannalta, mutta minä tiedän, ettei yksikään meistä kernaasti siirry Jukolan armaitten alojen vaiheelta pois, ja ei hän pakoita siihen tilamme ahtaus, vaan onpa väljyyttä 7 veljelle näillä mantereilla. Mutta hän, joka aikaa voittain tuntisi halun perustamaan itsellensä oman asunnon ja perheen, eikä kuitenkaan mieti tässä lainvoimalla ja maamittarikustannuksilla käydä pirstoilemaan taloa, eikö taitaisi hän tyytyä seuraavaan etuun. Periköön hän talosta kappaleen maata, johon hän rakentaa huoneensa ja pellot sen ympärille. Saakoon hän myös osaksensa jonkunmoisen niittylohon, ja olkoon hänellä valta raivata itsellensä metsästä heinämaata lisäksi, niin että voi elättää 2 hevosta ja 4-5 nautaa. Ja ilman yhtään veroa ja ulostekoa viljelköön tilansa ja nauttikoon sen tuotteita niin hän kuin hänen lapsensa, eleskellen rauhassa omalla pohjallansa. Niin olen minä asiaa aprikoinut. Mitä sanotte? Juhani. Jotenkin järkevästi aprikoittu. Ottakaamme punnittaviksi ne pykälät. Lauri. Mutta toisin tehty, vielä järkevämmin tehty. Muuttakaamme metsien kohtuun ja myykäämme viheliäinen Jukola, tai pankaamme se vuokralle rajaportin nahkapeitturille. Hän on meille ilmoittanut halunsa siihen kauppaan, mutta vähintäkin 10 vuodeksi tahtoo hän haltuunsa talon. Tehkäämme niin kuin sanon ja muuttakaamme hevosinemme, koirinemme ja pyssyinemme juurelle jyrkän Impivaaran vuoren. Sinne rakentakaamme itsellemme iloinen pirtti iloiselle päivän kaltevalle aholle, ja siellä pyydellen salojen otuksia elämme rauhassa kaukana maailmanmenosta ja kiukkuisista ihmisistä. Näinpä olen itsekseni tuumiskellut yöt ja päivät vuosien kuluessa. Juhani. Onko Peeveli riivannut sun aivos, poika? Eero. Ellei Peeveli, niin metsäneito. Lauri. Niin tuumailen ja kerran teen. Siellä eläisimme vasta herroina, pyydellen lintuja, oravia, jäniksiä, kettuja, susia, mäyriä ja pöyrykarvaisia karhuja. Juhani. No peijakas, annappas mennä koko Noakin arkki aina hiirestä hirveen asti. Eero. Siinä vasta neuvo. Sanoa jäähyväiset suolalle ja leivälle ja imeä verta, hilloa lihaa kuin hyttyset ja Lapin noidat. Ja söisimmekö vielä kettua ja suttakin Impivaaran komeroissa kuin karvaiset vuoripeikot? Lauri. Ketuista ja susista saamme nahkoja, nahoista rahaa, rahalla suolaa ja leipää. Eero. Nahoista saamme vaatteet, mutta liha, verinen, höyryävä liha olkoon ainoa ruokamme. Suolaa ja leipää eivät tarvitse apinat ja papiaanit metsässä. Lauri. Niin tuumailen ja kerran teen. Timo. Ottakaamme asia harkittavaksi juuresta jaksain. Miksi emme taitaisi pureskella metsässäkin suolaa ja leipää? Miksi emme? Mutta Eero on irvi hammas aina tiellämme, aina pitkänä kantona kaskessamme. Ken voi kieltää metsän asukasta tuolloin tällöin lähestymästä kylienkin nurkkia, tuolloin tällöin, aina kun tarpeet vaativat? Vai isketkö minua silloin puulla päähän, Eero? Eero. En, veljeni, vaan vieläpä suolojakin saat, jos marjoja tuot. Muuttakaa, pojat, muuttakaa, minä en kiellä, vaan tulenpa teitä vielä kyytiinkin, vien teitä tästä oikein suden travia. Juhani. Mutta pianpa kyydittäisivät metsänhaltijat heidän sieltä takaisin, minä takaan sen. Lauri. Toisen kerran tullessa on kotoinen kynnys korkea. Minä tiedän sen, ja älä luule, että kolkutan ovellesi enää, koska sen kerran heitin. Vappuna muutan. Timo. Kuka tiesi, tulen minä kanssas? Lauri. Minä en kiellä, en käske. Teen niin kuin sydämesi parhaaksi katsoo. Minä muutan tulevana vappuna Impivaaran aholle. Ensiksi hän siellä, kunnes pieni lämmin pirtteni on valmis, asun isoisämme turpeentuneessa sysikoijussa. No, silloinpa tehtyäni oman päivätyöni, lepään vasta rauhan majassa, kuulellen kuinka kontio korvassa viheltää ja teeri puhaltelee sompiossa. Timo. Minä tulen, Lauri. Olkoon sanottu, Lauri. Tuomas.
Elleivät parane tässä ajat, niin seuraan teitä minäkin. Juhani. Tuomaskin, sinäkö muuttaisit myös? Tuomas. Elleivät ajat parane. Lauri. Minä muutan vappuna, vaikka lähestyisi Jukolan taloa makean leivän päivät. Timo. Sinä ja minä, me kaksi, me muutamme tästä Sompion suolle kuin keväiset kurjet, ja ilma ja tuulet soi. Juhani. Haid jäi, mutta kas jos totuuden tunnustan, niin Laurin aikeessa on salaista vetoa. Metsä houkuttelee, voi peeveli, tuntuupa kuin näkisin sen metsän takana ilman ihanan lakeuden. Aapo. Te hullut, mitä aattelette? Muuttaa metsään, miksi? Onhan meillä talo ja huoneet. Katto kultainen päämme päälle. Juhani. Tosi meillä on talo, jossa riipumme kynsin ja hampain niin kauan kuin se vähänkin suurukselle hajahtaa. Mutta katsos, jos nyt kova onni kiertäisi tässä kaikin nurin neskoin, vastoin miehen parhaita tuumia, niin olkoon metsä takataloni, jonne piankin tästä vilkaisen, koska viimeiset tuutissa kolisee. Niin, talonpidon toimeen ja raatamiseen nyt iskemme pelottavalla vauhdilla, ja käykäämme taasen pykälään, joka tässä oikeammiten olikin kysymyksenä. Minun tyhmän pääkalloni mukaan on Aapo ylimalkaan harkinnut asiat jotenkin järkevästi, ja kaikki käy hyvin, jos vaan itse kukin kohdastamme harrastelemme yksimielisyyttä ja sovintoa. Mutta kas jos riitaa etsimme, niin kylläpä löydämme aina syitä niskaharjastemme kohotteiksi. Simeoni. Missä emme löydä sitä niin kauan kuin tuo vanha Aatami kutittelee ja kutkuttaa meistä täällä luun ja nahan välissä? Timo. Vanhan Aatamin olen aina aatellut vanhaksi, vakavaksi taatoksi, vilttihatussa, mustassa pitkätakissa, polvihousuissa ja punaisissa liiveissä, jotka ulottuvat aina alipuolelle miehen napaa. Sellaisena ukkona astelee hän aatoksissaan ja ajelee härkäparia. Simeoni. Vanhalla Aatamilla tarkoitetaan synnin juurta, perisyntiä. Timo. Minä tiedän, että hän on perisynnin tunnusmerkki ja esikuva, se sarvipää saatana helvetistä, mutta sellaisena pokkona kuin sanoin, hän astelee edessäni, ajellen härkäparia. Sitä en voi auttaa. Juhani. Tämä uskonpykälä jääköön ja pysykäämme asiassa. Aapo, mitä tuumiskelemme noista kahdesta meidän torpistamme, Vuohenkalmasta ja Kekkurista? Aapo. Muistettava on, että niiden molempain hallitsijat möyrivät kerran maansa raasta kolkosta korvesta, ja heitä ei siis karkoiteta turpeiltansa pois, joka olisikin väärin, niin kauan kuin heillä on mahtia pitää sarkojansa ruokossa, ja sittenkin määrä laki heille tilasta jonkun vanhuuden turvan. Niin on laita siinä kohdassa. Mutta katsellaanpas erästä toista seikkaa, joka luulakseni on jotenkin napakassa. Sillä se on täällä meidän tärkein askelemme. Se joko saattaa pään harmaaksi ennen aikoja tai tuo meille elämän poudan ja päättää viimein päivämme illan kultaruskoon. Ja sinunpa, Juhani, se ensiksi nyt koskee. Huomaa siis mitä sanon. Emännätön isännyys on puoletonta ja ontuvaa. Talo ilman aitan polulla astelevaa emäntää, Timo, on niin kuin sudenpesä ilman naarassutta, tai niin kuin saapas ilman toista saapasta. Totisesti ontuupa se niin kuin Aapo sanoi. Aapo. Talo ilman aitan polulla astelevata emäntää on niin kuin pilvinen päivä, ja sen perheen pöydän päässä asuu ikävyys kuin riutuva syksyilta. Mutta hyvä emäntä on talon kirkas aurinko, joka valaisee ja lämmittää. Katso, ensimmäisenä jättää hän aamulla vuoteen, sotkee taikinansa, rakentaa miehellensä suurusta pöytään, evästää heidän metsään ja siitä kiirehtii hän kiulukourassa tarhaan lypsämään kirjavan karjansa. Nyt hän leipoo, hyöri ja pyörii, nyt hän on pöydän ääressä, nyt keikahtaa hän tuolla peräpenkin päässä leipäkämmänillä, ja nyt hän pyrynä kohentelee uunia, joka ammentaa hohtavasta kidastansa tulta ja savua. Nyt hän leipäin noustessa viimein itsekin lapsirinnoilla einehtii, syö kimpaleen leipää, paistetun silakan ja ryyppää haarikosta piimää päälle. Mutta eipä unohda hän halliakaan, talon uskollista vartijaa portaalla, eikä kissaa, joka unisena uunin päältä killistellen katsahtelee.
Ja nyt hän taasen hyörii ja pyörii, kääntyy ja keikkuu, sotkee vielä toisen taikinan kaukalonsa nousemaan, leipoo sen leiväksi ja paistaa, ja virtana juoksee hiki hänen otsaltansa. Mutta katso, päivän laskiessa on hänellä leivät katossa, varras ladottuna vartaaseen, joista raitis elämä liehahtaa alas. Ja silloinpa miesten tullessa metsästä vartoo heitä höyryävä illallinen pestyllä pöydällä. Mutta missä on emäntä itse? Tuolla hän pihalla taasen lypsää vääräsarvisia nautojansa, ja kiulussa helluu rieskan sohiseva vahtoinen harja. Niin hän hyörii ja pyörii, niin hän kääntyy ja keikkuu, ja vasta koska toiset jyräävät jo sekeimmässä unessa, kallistuu hän siunaten vuoteellensa. Mutta ei hän vieläkään ole työnsä ja toimensa kaikki. Tuskittelematta hän yön kuluessa nousee sijaltansa hetkettäisin, tunnittaisin, nousee viihdyttämään pienoista lastaan, joka tuossa itkee hyyryttelee kehdossansa. Tämä, veljet, on oivallinen emäntä. Juhani, hyvin puhuttu, Aapo, ja käsitänpä puheesi tarkoituksen. Se nimittäin pyrkii taivuttamaan minua naimiseen. Niin, minä ymmärrän. Vaimo, sanoit sinä, on tarpeellinen kappale huoneen hallituksessa. Tosi, mutta äläpäs huoli. Toivos luullakseni täyttyy piankin. No, niin. Tunnustanpa, että mieleni täyttä päätä on jo iskenyt tyttöön, josta toivon saavani avion ja hyvän, elleivät petä minua vanhat merkit. Niin, veljet, toiset päivät ja toiset konstit meitä lähestyy, ja päälleni otettava isännyys minua ankarasti huolettaa. Isännän hartioita painaa täällä hirmuinen taakka, ja suuri on kerran tilinsä tuomiolla. Minunpa edesvastauksessani olette nyt kaikki yli summan. Muistakaa se. Tuomas, sinun, mitä vasten? Juhani, minä olen isäntänne. Minunpa kämmenpäistäni imetään kerran vereni teidän tähtenne. Tuomas, itse vastaan minä sekä ruumiini että sieluni edestä. Timo, itse minäkin vastaan, he. Aapo, veli Juhani, huomaa, että sellaiset lauseet synnyttävät pahaa verta. Juhani, en tarkoittanut pahaa verta enemmän kuin pahaa lihaakaan, mutta niin kuin terva, niin kuin karjainen kuumana kesänä takerrutte vimmatusti turhaan merkittömään sanaan, vaikka tunnette sydämeni perin pohjin. Minä närkästyn. Aapo, tämä jääköön, ja sano meille nyt, jos mielit, ken on tyttö, joka sydämesi on puolensa vetänyt. Juhani, sen tahdon sanoa huikailematta. Likka, jota armottomasti rakastan, on Männystön muorin Venla. Aapo, Juhani, mitä sanot? Aapo, minä vaan sanon. Tuomas, kiusallinen asia. Simeoni, Venla, kas, mutta olkoon kaikki taivaan isän huomassa. Aapo, vai Venla? Juhani, mitä te mörisette? Mutta minä aavistan jotakin. Ja varjelkoon meitä Herran poika. Mitä? Puhukaa suunne puhtaaksi. Aapo, kuule, jo vuosia on aatokseni tytössä hartaasti askaroinut. Simeoni, jos hänen on luoja minulle suonut, niin miksi murehtisin? Eero, älä yhtään. Hän on sinulle suotu ja minä otan hänen. Juhani, mitä sanoo Tuomas? Tuomas, kiusallinen asia. Tyttö miellyttää minua kovin, sen tunnustan. Juhani, vai niin, hyvä. Entäs Timo? Timo, minä teen saman tunnustuksen. Juhani, Herran poika ja Kaitarannan Kusta. Mutta Eero. Eero, teen saman vilpittömän tunnustuksen. Juhani, hyvä, hyvin hyvä, haha, ja Timokin. Timo, tyttö on minulle vahvasti rakas, sen tunnustan. Tosin pieksi hän minua kerran aika lailla, huhtoi minua tiitistä silloin oikein vahvasti, ja muistanpa sen löydytyksen, no, Juhani, vaiti, sillä nyt on kysymys, tokko häntä rakastat. Timo, jaa, sen teen, ja vahvasti, jos nimittäin hän rakastaa minua takaisin. Juhani, niin,
Astut siis tielleni myös. Timo, en suinkaan, ellet toden teolla voi mieltäs hillitä, mieltäs ja kieltäs. Muutenkin pidän tuosta luntusta paljon ja tahdon myös parastani koettaa saada häntä vaimokseni. Juhani, hyvä, mutta mitä sanoo Lauri? Lauri, mitä on minun tytön kanssa tekemistä? Juhani, kenen puolta pidät? Lauri, en takeru asiaan, en tuolta enkä täältä. Juhani, tuleepa tästä kuitenkin soppa. Lauri, siihen en pistä lusikkaani minä. Juhani, kaikki siis paitsi Lauri. Pojat, Jukolan veljeskunta ja sukuni suuri, nyt isketään ja maa ja taivas täräjää. Nyt kultaiset veljet, veitsi, kirves tai halko, ja yksi kaikkia vastaan ja kaikki yhtä vastaan kuin 7 sonnia. Olkoon menneeksi, halko on aseeni, tuohon visapäiseen tartun minä, ja syyttäköön hän itseänsä, jonka pääkuori saa siitä päreen. Ottakaa halkonne pojat ja astukaa esiin, jos on teissä miehen vastusta. Eero, tässä seison aseissa vaikka vähän matalampi muita. Juhani, sinä kavun napu, mutta kas kun huomaan taas tuon pilkallisen, tuon salaisen, tuon förpiiskatun irvistyksen naamassasi, ja näkyypä kuin tekisit vaan leikkiä koko asiasta, mutta kyllä sinun opetan. Eero, mitä huolit siitä, kun vaan halkoni tekee totta? Juhani, kyllä sinun opetan kohta. Ottakaa halkonne, pojat. Timo, tässä olen minä ja minun halkoni, jos niin tarvitaan. Minä en tahdokkaan vihaa ja riitaa, mutta jos niin tarvitaan. Juhani, halkos Tuomas. Tuomas, mene hiiteen halkoinesi, pöllö. Juhani, istu ja pala. Simeoni, hirveä pakanallinen ja turkkilainen on tämä meteli, mutta leikistä luovun minä ja heitän naima-asiani Herran huomaan. Lauri, pois luovun minä. Juhani, sen tähden siirtykää sivulle jaloista pois. Käy halkois, Aapo, ja kajahdelkoot Jukolan seinät pääkallojen haljetessa, tulta ja sarvipäitä. Aapo, kurja on ihmislapsi. Kauhistumpa Juhani katsellessani muotoasi nyt, nähdessäni kuinka silmäs pyörähtelee ja tukkas seisoo pystyssä kuin takkoheinä. Juhani, anna seistä, se on juuri se tavallinen ja oikea Jussin tukka. Eero, mielinpä sitä pöllyttää hieman. Juhani, sinä peukalo, parasta, että pysyt koreasti nurkassa. Pois, minun tulee sinua armo. Eero, vie ajoissa nurkkaan tuo hirveä leukas. Sitähän minun tulee armo, sillä se jo tutisee ja tärisee kuin kerjäläinen. Juhani, katsos kuinka tämä halko tutisee, katsos. Aapo, Juhani. Eero, lyö, luulenpa, että sataa täältä takaisin ja ehkä sataa oikein rakeita suuria kuin halkoja. Lyö tänne. Juhani, kyllä. Aapo, et lyö, Juhani. Juhani, mene tunkiolle sinä, tai ota halkos ja puolusta itseäsi. Pehmitänpä muutoin pääsi. Ota halkos. Aapo, missä on järkes? Juhani, tässä visapäisessä halossa. Katsos, nytpä se hiiskuu sanasen. Aapo, varro, veli, varro, kunnes minäkin tempaisen kouraani aseen. Kas niin, tässä nyt seison makkarahalko kädessä. Mutta ensin pari sanaa, sinä Jukolan kristillinen veliparvi, ja sitten tapelkaamme kuin hullut sudet. Huomatkaat, mies vihan vimmassa on verta janova peto, vaan ei ihminen. Hän on umpisokea näkemään, mikä on oikeus ja kohtuus, ja kaikkein vähimmin voi hän vihansa vallassa suorittaa rakkauden asioita. Mutta jos nyt kuitenkin koettaisimme järjen kannalta katsella tätä seikkaa, joka saattoi veljet halkosilleen, niin luulen, että laita on näin. Tyttö ei taida meitä kaikkia rakastaa, yhtä ainoata vaan, jos hän kehenkään meistä suostuu, jonka seurassa käsi kädessä hän mieliksi vaeltaa yli elon ohdakkeisen mäen. Näenpä siis parhaaksi, että käymme kaikki miehissä yhtä aikaa hänen luoksensa ilmoittamaan vakaasti asiamme, kysyen hartaalla mielellä ja kielellä, taitaisiko hän kellekään meistä sydämensä lahjoittaa. Jos nyt tyttö on myöntyvä,
niin se meistä, jolle lankesi toivottu arpa, kiittäköön onnensa päivää, mutta toiset tyytykööt napisematta kohtalonsa. Hän, joka jäi osattomaksi, nielköön kiusansa toivoen, että hänkin vielä kohtaa määrätyn siippansa täällä. Jos teemme niin teemme kuin miehet ja oikeat veljet. Ja silloinpa isämme ja äitimme kirkastetut haamut astuvat ulos taivaan hehkuvasta portista, ja seisten reunalla kiiltävän pilven katselevat alas päällemme, huutaen meille korkealla äänellä: kas niin, Juhani, kas niin, Tuomas ja Aapo, kas niin, Simeoni, Timo ja Lauri, juuri niin, minun pikko Eeroni, olettepa te poikia, joihin mielistymme. Juhani: mies, haasteletpa saakeli vie kuin taivaan enkeli, eikä paljon puutu, että saata minua itkemään. Simeoni: me kiitämme sinua, Aapo. Juhani: kiitoksia vaan, tuonne paiskaan halkoni. Timo: sinne minäkin, ja tämä riita loppui, niin kuin jo alusta tahdoinkin. Simeoni: Aapo pitää peilin edessämme, ja siitä häntä kiittäkäämme. Eero: häntä kiittäkäämme, veisatkaamme oikein Simeonin kiitosvirsi. Simeoni: pilkkaa ja virnistystä taas. Timo: olet tekemättä pilkkaa, Eero, Jumalan sanasta, Simeonin kiitosvirrestä. Aapo: niin nuori ja niin paatunut. Simeoni: niin nuori ja niin paatunut, Eero. Niin, nyt en sano muuta, vaan huokaan sinun tähtesi. Juhani: ennustanpa, Eero, meidän kerran tai kaksi täytyvämme antaa sinulle oikein isän kädestä, sillä äiti kasvatti sinua liian hempeästi. Simeoni: meidän tulee häntä kurittaa niin kauan kuin sydämensä vielä on nuoruuden norja ja taipuvainen, mutta tehkäämme se rakkaalla kädellä eikä vihan kiukussa. Vihan kuritus ajaa perkeleitä sisään, vaan ei ulos. Eero: kas tuossa ja oikein rakkaasta kädestä. Simeoni: no tuota jumalatonta, kun nyt löi minua. Eero: ja vasten kuonoa, vähemmästäkin on sappi haljennut. Juhani: tulepas tänne, poikaseni. Timo, anna tuo keppi tuolta nurkasta. Simeoni: kas niin, Juhani, pidä häntä korjasti polvillasi, minä lasken housunsa alas. Eero: älkää helvetissä. Juhani: turhaan pyristät, knääkkä. Simeoni: äläpäs häntä hellitä. Juhani: kas tuota kiiskiä, mutta ethän pääse, et. Eero: lyökäästä sen vietävät, niin tulen pistän nurkan alle. Teenpä totisesti tulta ja savua teen. Juhani: sitä sappea, vai pistät tulen nurkan alle? Sitä sappea. Simeoni: Herra varjele sitä sappea. Juhani: keppi tänne, Timo. Timo: enhän sitä löydä. Juhani: sinä sokko, etkö näe sitä nurkassa tuolla? Timo: ja tämäkö, koivuinen? Juhani: sama juuri, saatappas se tänne. Simeoni: lyö, mutta järkevästi eikä vallan voimia mukaan. Juhani: kyllä minä tiedän. Lauri: ei yhtään iskua, sanon minä. Tuomas: antakaa pojan olla. Juhani: hän tarvitsee vähän saparollensa. Lauri: et nyt koske hänen sormenlaskaan. Tuomas: laske poika irti, paikalla. Timo: saakoon hän anteeksi se Eero-poika tämän kerran kumminkin vielä. Simeoni: anteeksi, kunnes Ohdake ja Rikkaruoho voittaa nisun. Lauri: älä koske häneen. Aapo: antakaamme hänelle anteeksi, ja niin koetamme koota tulisia hiiliä hänen päänsä päälle. Juhani: mene nyt ja kiitä onneas. Simeoni: ja rukoile Jumalata lahjoittamaan sinulle uuden sydämen, mielen ja kielen. Timo: mutta minä menen maata. Aapo: katselkaamme vielä yhtä pykälää. Timo: maata menen, tule kanssani, Eero. Mennään maata ja unohdetaan tämä maailman viheläispesä, se kurja kekonen, joka sateessa höyry ja röyhää. Tule, Eero. Juhani: mutta mikä on pykälä, jonka suoritusta tahdot? Aapo: Jumala paratkoon, onhan laita, ettemme tunne aatakaan, Aapisen ensimmäistä kirjainta,
Ja kuitenkin on sanantaito kristillisen kansalaisen välttämätön velvollisuus. Mutta siihen voidaan meitä pakottaa lain mahdilla, kirkkolain mahdilla. Ja te tiedätte, mikä kruunun kone meitä vartoo ja meitä mielii temmaista hampaisinsa, ellemme itseämme opeta kiltisti lukemaan. Jalkapuuhan meitä vartoo, veljet, musta jalkapuu, joka ammoittain jynkästi ympyriäisillä lävillänsä maata rahoittaa tuolla kirkon porstuassa kuin musta karju. Juuri tällä helvetin pihdillä on meitä rovastimme uhannut, ja saattaapa hän uhkauksensa toteen, ellei hän näe meiltä joka päiväistä ahkeruutta ja harjoitusta, se on varma asia. Juhani, mahdotonta oppia lukemaan. Aapo, ihmisten tekemänä on tämä konsti ollut ennenkin. Tuomas, saispa siinä hikoilla mies. Juhani, ja puhkailla, minulla on niin kova pää. Aapo, mutta voimallinen tahto vie miehen läpi harmaan kiven. Käykäämme juoneen, tuottakaamme itsellemme aapiskirjat Hämeenlinnasta ja lähtekäämme lukkarille kouluun, niin kuin on rovastimme käsky. Se tehkäämme ennen kuin viedään meitä kruunun vauhdilla. Juhani, minä pelkään, että niin on tässä tehtävä, minä pelkään. Jumala armahtakoon meitä, mutta olkoon jo huomiseksi tämä tuuma ja menkäämme levolle. Ensimmäisen osan 2. luvun loppu, lukijana Mikey Rowdy Alaskassa.